No niin, hyvää päivää mun kuulijat. Tällä kertaa mä ajattelin tehdä tämmösen pikkusen videon tällaisesta aiheesta, että miksi videopelien pelaajat ovat typeryksiä ja miksi videopelit tekevät sinusta typeryksen. Tää on tosi tärkeä asia ymmärtää tässä ajassa, koska jos sä et tätä asiaa ymmärrä, niin se tuu tuhlaa sun elämässä ihan vitusti aikaa, etkä sä tuu mitään hyviä tuloksia tässä elämässä sitten saamaan. Mutta tosiaan, niin lähdetään nyt liikkeelle siitä, että mä oon puhunut mun kanavalla paljon erilaisista ilmiöistä, jotka mun mielestä ja hyvin faktuaalisesti tekevät ihmisistä typeriä. Tähän sisältyy esimerkiksi päihteet ja viihdeteollisuus tämmönen materialistinen kulutuskulttuuri ja kaikki tämmönen juttu, joka vaan harhauttaa sua. Miksi nämä videopelit sitten tekee ihmisestä typeryksen, tämä johtuu siitä, että kun videopelit toimii niinku perustavanlaatuisesti sun niinku reptiliaani aivoissa. Eli kysymys on pakene, taistele impulseista. Lähes kaikki videopelit on silleen, niinku, niissä on kysymys taistelemisesta ja pakenemisesta. Ja tämä aivojen osuus, joka käsittää tämän puolen ihmisessä, niin on se kaikkeista vähiten kehittynyt. Sillä ei ole kykyä ajatella asioita yhtään syvällisemmin ja näin. Se niin kuin, ei käytännössä ymmärrä sen. Ainoa niin kuin pointti tässä meidän elämässä on selviytyä hengissä jostain tilanteesta. Ja silleen. Ja nämä videopelit on sellainen juttu, että nämä pitää ihmisen sellaisessa hyvin alikehittyneessä tilassa, koska kun sä pelaat videopelejä, niin sä pysyt siinä saatanan liskoaivotilassa. Ja tässä tilassa, kun sä oot liskoaivotilassa, sä et voi esim. Käyttää sun mielikuvitusta, sä et voi ajatella hirveästi mitään ja silleen. Ja se ei ole hyvä juttu. Se on niin kuin hyvä juttu. Ja koska näin on, niin tämä videopeliteollisuus on periaatteessa semmoinen valhe, joka on rakennettu siihen päälle, että meidän ihmiskunnassa on tämmöinen hirveä niin kuin evoluutio-ongelma tällä hetkellä, että meidän tulisi kehittyä pidemmälle. Mutta sitten on helvetisti ihmisiä, jotka jää tommoselle tasolle. Niinku tommoselle ihan vitun niinku oikeasta alikehittyneelle tasolle. Eli kun kysymys on noiden videopelien pelaamisesta niinku vihasta ja silleen. Niin kun sä pelaat videopelejä, niin sun ei tarvitse kohdata sun omia tunteita. Ja kun sun ei tarvitse kohdata sun omia tunteita, niin sä et pysty olemaan periaatteessa vihainen videopeleille ennen kuin sä et pelaa niitä. Silleen. Eli periaatteessa se, että sä pelaat videopelejä, niin sä et pidä siitä. Sä et niinku tykkää videopelien pelaamisesta, vaan sä vihaat videopelien pelaamista ja sen takia sä pelaat niitä. Ja se luo semmoisen valheellisen identiteetin periaatteessa just kaikille tämmöisille videopelinarkkareille just sen takia, koska ne niinku kuvittelee, että ne tykkää siitä. Mutta se on oikeasti vitullista kärsimystä se koko touhu. Se koko touhu on vitullista kärsimystä. Ja videopelipelaamisella on tarkoituksen vaan niinku käytännössä peittää se tosiasia, että sä oot vihane, sä oot sulla on jotain semmosia niinku aggressio-ongelmia ja sitten niinku kun nämä kaikki tyypit sit siellä internetissä pelaa yhdessä niitä pelejä, niin sit ne niinku voi kokea, että niissä tässä ei niinku mitään outoa. Mut mä sanon, että jos videopelit vietäis tästä meidän yhteiskunnasta pois, niin tekisi sen, että koska meillä on hyvin harvoja ihmisiä, jotka on oikeasti kehittynyt sen verran pitkälle, että ne ymmärtää edes niin kuin näitä
perustason tunteita, niin sitten kun se on niin harvinaista, niin kuvittele, että mitä sitten vittu tapahtuisi, jos niin kuin näitä juttuja, jotka pitää teidät apinat silleen niin kuin kontrollissa, niin jos näitä ei olisi, niin mihin te sitten purkaisitte sen teidän turhautumisenne? Ja sitten siinä on just se, että miksi videopelit tekevät susta typeryksen, niin se on se, että kun sä pelaat niitä ja sä purat sitä sun turhautumista niihin vitun peleihin, niin sit sä et niin kuin ymmärrä, että mihin sä oot oikeasti turhautunut. Ja se on just se juttu, ja tämän takia sä oot niinku jumissa koko tuossa hommassa. Ja mä kyllä sanon, että jos ei tämmöisestä asiasta pääse irti, niin voi jumalauta, että se on kyllä semmoinen juttu, että on kyllä hankala elämässä tehdä mitään merkityksellistä, jos tommosia asioita niinku veivaa. Ja tää on just semmoinen yksi asia, mikä mua vituttaa tässä nyky kulttuurissa, että tämmöisiä asioita, niin kuin vitu videopelit, niin näiden pelaamista niin kuin palkitaan silleen, ja on kaikenlaisia tämmöistä, ja tästä on tehty niin kuin joku semmoinen muka hyvä juttu, vaikka oikeasti toi juttu, niin toi on ihan perseestä, satana. Joo, eipä muuta.